Jarmo Härmä, toinen Ruotsi-ottelu takana. Tällä kertaa Ruotsille 8-6 voitto. Päällimmäiset ajatukset ottelun jälkeen. Päällimmäiset ajatukset on se, että ihan mielettömän ylpeä tästä jengistä. Että eilen oli kyllä vaikea tulikasta meille ja oltiin aika shokkitilassa se eka 30 minuuttia. Sen jälkeen niin ei voi muuta jätkille hattua nostaa. Tämä harmittaa hävitä. Että kyllä me olisimme halunneet ottaa päänahto, mutta vastus oli edelleenkin kova ja parannettiin todella paljon. No jos vähän vielä analysoit tämän päivän ottelua, niin mistä se pieni ero tuli naapurin hyväksi tällä kertaa? No joo, me varmaan kuitenkin vielä tämä viikonloppu meni kuitenkin oppimiseen tähän kansainväliseen peliin. Että se on vähän sama kuin mennään divarista liigaan tai B-junnista A-han, niin keskialueella virheet. Ne vastustajalla on ihan maailman huipputaitoa, varsinkin tähän ikäluokkaan, niin kyllähän ne jäätävällä tehokkuudella viimeisteli, että se on varmaan semmoinen selkeä. Että, ja edelleenkin vähän semmoisia näppäilyilmaisia maaleja annettiin kaverille, mutta nämä on näitä juttuja ja me halutaan, että me ollaan rohkeita, niin ei noihin kannata jäädä liikaa kiinni, että pystytään tuosta parantamaan. Ja hieno viikonloppu ja hieno viikko, me ollaan oltu tiistasta asti yhdessä. No tänään tuli kivasti onnistumisia muutamille pelaajille tai oikeastaan useammillekin, niin pystytkö nostamaan jotain yksilöitä erityisesti tämän päivän perusteella? Niitä tulee niin paljon, että menisi liikaa aikaa aikaisemmin. Ja siis ennen kaikkea niin joukkoina niin vahva esitys, että vähän väärin ehkä nostaa ketään tuolta kenenkään ylös. Ymmärrän kysymyksen hyvin, mutta tosi tasapainoinen esitys. Varsinkin toinen erä, niin me oltiin äärettömän hyviä. Siinä oli paikkoja lähteä viemään sitä matsia 3-3 pitkään ja huipputontteja. Että maalinteon tehokkuudessa, kun vähän parannetaan, niin tämä on oikein hyvillä näppäin. No, nämä oli kuitenkin ensiaskeleet uudelle kaksivuotisprojektille ja Jarmo Härmän päävalmentajakaudelle, niin miten tästä eteenpäin? Minkälaiset pohjat täällä valettiin? Todella hyvät pohjat valettiin, että Erkkilän osa tästä leirityksestä oli aivan mahtava, että tehtiin paljon ryhmätehtäviä ja yllättävän rohkeita nämä nuoret jampat, kun vertaa itse, minkälainen jo omana aikana tuon ikäisenä, niin nämä uskaltaa puhua pelistä ja puhua keskenään ja tälle, että siellä luotiin siihen yhteisöllisyyteen ja joukkona toimimiseen vahva pohja, että varmasti näistä aika moni jatkaa tuonne marraskuun EFT:lle ja lyödään koti-Suomessa häkit täyteen siellä kolmella paikkakunnalla ja kaikki kannustaa sinne, että lupaan vielä paremman U19-jengin kyllä sinne, että tämä oli mahtavat puitteet ja hienosti järjestetty tämä turnaus ja meidän tarina oli kyllä hyvä.